tehdään Blenderillä kamera-ajo. Käytetään vanhaa pohjaa, eli tuota karttaa, lisätään sinne polku, eli päät. E:llä saadaan lisätä uusia pisteitä edit-moodissa, siirretään pisteet oikeaan paikkaan. Kannattaa katsoa kohti suorat koordinaatit, eli numeronäppäimistön 7 ja 1 esimerkiksi. G-kräppää, niitä saa siirrettyä. Pistetään vähän ylemmäs, A:lla voidaan valita kaikkia, lasketaan muutama, tonne jäi nyt tommonen pieni kierros, mutta ei se haittaa tässä harjoittelutyössä. Siinä, aika hieno polku. Kamera seuraamaan sitä. No ei laiteta kameraa, vaan lisätään sinne tyhjä kuutio. Ja laitetaan se kuutio seuraamaan tuota polkua. Kuulemma se toimii paremmin näin. Pienennetään pikkasen kuutioa. Rajoitetaan sitä seuraamaan polkua. Pistetään toi nyt tuohon korikoon 000. Nyt kun siirtää offsettia, niin se seuraa polun mukana. Hyvä. Kamera. Lisätään kameraan, että se on tuon äskeisen lapsi. Ja sitten täytyy vielä siirtää tuo kamera oikeaan kohtaan. Sitten kannattaa siirtää taas käyttämällä noita kohti suoria koordinaatteja 1 ja 7. Paljon helpompaa kuin tällä lailla yrittää. No ei se vieläkään mene tosiaan. Käytä sitä 1 ja 7. Noin. Siinä on aika hyvä. Kamera seuraa kuutio ja kuutio seuraa polkua. Ongelma on vielä se, että kamera sojottaa ihan väärään suuntaan. Lisätään sinne yksi kuutio, taas tyhjä kuutio. Siirretään se oikeaan paikkaan. Otetaan kamera ja lisätään sinne ehto, että seuraappa tätä. Track to. Tosta se voidaan vaikka klikatakin tuolta ruudulta. Noin. Nyt kamera seuraa kuutio. Ja numeronäppäimistä 0 nähdään, mitä kamera näkee. Kohtuullisen hyvä. Animointi päälle, eli pistetään aikajana 250, painetaan i:tä tuolla offsetissä, sitten mennään toiseen offsettiin ja aikajana 1 frame ja painetaan i:tä. Noin, nyt aikajanat pitäisi olla tuolla ja animaatioita pystyy liikuttelemaan tuolta alakerrasta. Aika helppo tämäkin homma. Pikkasen voidaan pienentää tuota vuorten suuruutta, kun ei Suomessa ole iso vuoria. Blenderi osaa jakolaskunkin. Beikataan vielä noitosta noin. Talletetaan ennen rendausta ja sitten vaan animointirendaus päälle. Se olisi siinä. Teepä itse parempi.